Moikka vaan kaikki, tervetuloa kanavalle. Muistakaa tilat tykkää jakaa ja kommentoida. Ulkomaalaiset isisnaiset jouduttiin eristämään leirillä käytöksensä vuoksi, jopa heidän lapsensa uhkailevat. Olosuhteet täyteen tunnetulla al hollin leirillä ovat karmeat. Ongelmia lisää se, että isispiirissä vapaaehtoistiedänneet naiset pysyvät edelleen järkähtämättä terroristijärjestön ideologian takana. Tämän takia juuri noin naiset ja lapset ja kaikki ei todellakaan saisi palaa Suomeen. Ei niinku, siis niinku missään nimessä, kun on lähtenyt terroristijärjestöjen mukaan. Aiemmin perjantaina kerrottiin, kuinka joku terroristijärjestö isisalueelta Syyriassa paineita naisia oli käynyt käsiksi tarkastuspisteellä kohtaamisen toimittajiin. AFPn mukaan Bakhousin kylän lieppeillä sijaitsevalla tarkastuspisteellä saapuneet naiset olivat muun muassa ladelleet toimittajille solvauksia sekä yrittäneet kivittää heitä. Samansuuntaisia tietoja kantaa tuo Al-Holin pakolaisleiriltä, jonne isisi viimeisistä linnakkeista ei vakoutua naisia ja lapsia on viety. Reilien vierailen Reutersin mukaan isisin piireissä vapaaehtoista eläneet ulkomaalaiset naiset ovat yrittäneet hyökätä vääräuskoisina pitämiensä ihmisten kimppuun. Uutistoimiston mukaan naiset yrittävät edelleen juhlista ääri-islamilaista näkemyksiä. Siitä huolimatta, että ISIS on menettämässä viimeiskin rippeet Syyrian kaakkoisosissa valtaamastaan alueesta. He huutavat meille, että olemme vääräuskoisia, koska kasvumme ovat näkyville. He yrittävät lyödä meitä, kertoi leirillä olevan syyrialainen nainen Reutersin toimittajalle. Tappeluita jouduttiin hajottamaan varoituslaukausten ja etelämauttamien avulla. Kattokaa, kun nyt väkivalta sinoi on. Isis naisista, isis lapset, kaikki vaan vittu. Mua ei niinku sääli pisteitä, ei herru sit niin niinku ei ainuttakaan noille saatana terroristeille. ISISin kukittaminen on aiheuttanut ongelmia sitä vastaan taisteville kurdio-johtoisille joukoille sillä Pakhousin alueella taisteleiden altapaineiden siviilijouko kasvaa jatkuvasti. Vaikka siviilijoukossa on myös ISISin vankeja, suurin osa heistä on paitsi ISIS-taistelijoiden perheenjäseniä, myös järjestön kannattajia. Valtaosa evakuoidusta, vangituista ja antautuneista on sijoitettu leirille, joka voi valmiiksi ylikansoitettu aiemmin kodeistaan paineille syyrialaisille ja irakilaisille. Leirityöntekijöiden mukaan pula on teltoista, ruuassa sekä lääkkeistä. Lisäksi vaarana ovat tartuntataudit, joihin useita lapsia on kuollut ollessa vasta matkalla leirille. YK kertoo perjantaina, että leirillä on tällä hetkellä noin 62 000 ihmistä, mikä on huomattavasti enemmän kuin kapasiteetti sallii. Yli 90 prosenttia leirille nyt saapuvista on lapsia ja naisia. IS-tietojen mukaan leirillä on tiettävästi lapsinen myös suomalainen isis Sanna, joka on ollut runsaasti esillä suomalaisissa myös kansainvälisissä tiedotusvälineissä viime päivinä. Leiriä kontrolloivat kurdiviranomaiset ovat joutuneet eristämään leirillä elävät ulkomaalaiset naiset heidän käytöksensä johdosta. Reuratessi toimittajat näkevät perjantaina, kuin mustiin kaupuihin ja kasvot peittäviin huntuihin pukeutuneet naiset kerääntyvät eristetyn alueen muusta leiristä erottuvan lukitun portin läheisyyteen. Ulkomaalaiset naiset heittelevät kiviä, he kirjoilevat syyrialaisille, irakilaisille ja leirin viranomaisille. Jopa heidän lapsensa uhkailevat. Leirillä työskentelee turvallisuusviranomainen kertoi. Vartijat ovat joutuneet ampumaan ilmaan myös varoituslaukauksia hajottaakseen leirillä syntyneitä tappeluita. Yhdessä tapauksessa ulkomaalainen naisihadisti jouduttiin rauhoittamaan etälamaakkujen avulla. Lainausmerkissä tilanne on hallinnassa. Reuterssin mukaan ainakin osa leirillä elävien keskuudessa syntyneistä jännitteistä kumpua siitä, että paikalla on sekä Syyriä vapaaehtoisesti ISISin tuet, tueksi matkustaneita naisia sekä järjestön, että järjestön ankaran kurin alla elämään pakotettuja paikallisia. Uutistoimistolle puhunut keskiaisesta lähtöisellä Till Tilnor Kolbit kertoi hallunneensa ainoastaan, että elää kalifaatin alaisuudessa, kun hän matkusti aikanaan perheensä kanssa Syyriaan. Joidenkin ihmisten kanssa oli ongelmia. Paikalliset olivat töykeitä. He sanovat aina, että muualta tulee aiheuttaa ongelmia. Ovat likaisia niin edelleen. Se oli aina sellaista, että Dilma kertoi toimittajille. Lisäten, että ongelmat ovat helpottuneet, kun ulkomaalaiset on eristetty omalle alueelle. Leiden niveran niin viranomaisten mukaan isisin edelleen kannattava ulkomaalaiset naiset on eristetty, jotta he eivät aiheuttaisi ongelmia kodeistaan pakenemaan joutuneiden keskelle. Ulkomaalaisten naisten kerrottiin kuitenkin tappelevan toisinaan myös keskenään. On joitakin, jotka ovat mielipiteitä äärimmäisempiä, eivätkä he hyväksy toisia. Tätä tapahtuu vain heidän keskuudessaan, koska heidät on ehdotettu syyrialaisista ja irakilaisista. Tilanne on hallinnassa, heki niminen turvallisuusviranomainen kertoi. Isisin kannattajan ääriajattelu, ääriajattelun sitkeys korostaa pelkoja, joiden mukaan ryhmä pysyy turvallisuusuhkana lähidässä sen jälkeen, kun Pakhous on vallattu takaisin ja Isisin kalifaatti on kaatunut. Myös taisteluista Hengissä selvinneiden isistaistelijoiden pelätään aiheuttavan ongelman muun muassa terroriskujen muodossa. STF on aiemmin kritisoinut länsimaita siitä, että ne eivät ole olleet halukkaita ottamaan vastaan isisriveihin liittyviä kansalaisiaan. Yksi syy haluttomuuteen on turvallisuuteen liittyvä huoli sekä, te, sekä se, että palajien tuomitseminen oikeudessa voi osoittaa tuo hankalaksi. Turhaan niiden on kiutella, jos me halutaan ottaa terroristeja takaisin. kenen niinku, ei, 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 ei. Ja sitten tässä on yksi. Sarja Sanna ja suomalaisia esisveteraaneja odottaa Sossun jackpot ja Kelan hillotolppa. Mikä on taistelualueinen lähteneen ja toiminnan osallistujen suomalaisten oikeus suomalaisen sosiaaliturvaan? Veriorkeoiden jälkeen takaisin kotina hillotolpain rahastamaan. Kalifaatissa taistelen tai toiminnan osallistujen Suomen kansalaisia ei voi lain mukaan estää palamasta takaisin Suomeen. No katso, se pitäisi olla lain mukaan, ettei ne saa palaa Suomeen. Ne pitäisi laittaa vittu vankilaan saman tien. No on vittu terroristeja, ne on murhaamassa ihmisiä tuolla vittu pitkiä poiki islammaita. Ei, vittu mä sanon. Kun henkilö palaa Suomeen, myöskään etuuksien maksamiselle ei voi silloin olla estettä. Kelan etuuksia maksetaan huntuun katsomatta pysyvästi myös Suomessa asuville. Myöskään ha hartaan islamilaisen järjestön tai muun rikollisen järjestön toimintaan osallistumisella ei ole vaikutusta etuuksien maksamiseen. Laki ei tunne rikosperusteita, joka estäisi sosiaaliturvan saamisen. Kella lakimies Antti ilta iltalehdelle. No Antti, sulla on päässä ongelmia, jos sä luulet oikeasti, että tollainen ajatusmaailma toimii täällä näin. Eka lähdetään tappaa ihmisiä jonnekin vitu islami Sitten Sit, sit tänne näin kerran ilmasrahaa Suomen vitu veronmaksajilta. Ei todellakaan näin. Kela maksamme ovat esimerkiksi asumistuki, lapsilisä, opintotuki, peruspäiväraha, työmarkkinatuki, tuki ja kansaneläke. Näin ollen Sarja Sanna ja hänen Suomen kansalaisuuden omavat uskon sisaret ovat Suomen lakeja ja säädösten mukaan vapaita palaamaan Suomeen ja ovat paluun jälkeen myös oikeutettuja suomalaisen sosiaaliturvaan. Kuinka vitun naudettavaa toi on? Ei todellakaan näin. Muistakaa kommentoida, tilaa, tykkää ja jakaa.